Moikka, tuon mun kanssa tekemään mun Pujoon aloitussivu vuodelle 2024. Mä aloitan tätä hahmottelemalla ensin lyijykynällä noita numeroita tonne. Eli tarkoitus oli tehdä tällaisia paksuja numeroita, ei mitään liian monimutkaista, ihan perussimppeliä. Näyttää tässäkin olevan tekemistä, kun on noita pisteitä alkuun laskenut. Vähän joudun sinne korjailemaan, mutta ihan kivat aloitukset sieltä saatiin. Ja sitten kun siinä oli kaikki numerot saatu kohdilleen, niin aloin tuomaan vähän elämää sinne tuolla väritussilla. Eli tämmöistä violettia viivaa ja sitten vielä tuollaisella metallitussilla täytin noin sisäosat. Tulee vähän ronskisti, ei haittaa vaikka jää vähän valkoista, niin tulee ihan kivan näköinen. Tässä kohtaa mulla katkesi tuo videon nauhoitus, mutta tehtiin tuollaista rakettikuviota tällaisella katkoviivalla.